Pannukakkustrategia, sitähän ei kukaan halua, mutta miksi sellainen silti syntyy? Tuntuuko seuraava kehityskulku tutulta? Strategiaprosessi alkaa suuren innostuksen vallitessa. Yhdessä sovitaan, että tavoitteita venytetään ja strategiaan haetaan uudenlaista ajattelua. Pohditaan uusia mahdollisuuksia, haastetaan omaa ajattelua ja sovitaan uudesta strategisesta suunnasta. Isoja loikkia tunnistetaan. Jes, tästähän tulee hyvä juttu, porukka tuumaa, ja yläfemmat paukkuu. Kuluu muutamia viikkoja ja alkaa seuraavan vuosisuunnitelman vääntö. Liiketoimintayksiköt varmistelevat resursseja itselleen, ja niitä perustellaan operatiivisilla haasteilla. Rohkeus tai kyky strategisiin muutoksiin on kadonnut jonnekin. Vuosisuunnitelmassa on pienten askelten kehitystä, mutta pääosin se muistuttaa edellisen vuoden pläniä. Nyt ollaankin takaisin business as usual -tilanteessa. Ja fiu, strategiasta ilmat pihalle ja tuloksena pannukakku. Mutta pannukakkustrategian syntyminen voidaan välttää. Jos asia kiinnostaa, niin lähetä viesti.